Mm-hmm. Huono kisa, koska se heti alussa krässä sitten. Niin. Pierreis. No se voisi olla ihan hyvä. Koska mä näen pelaa polkupyöräkisat läpi. Mä en pelaa Vittu polkupyöräkisat. Vittu se troiskää ohjaime. Vittu se ottaa aina pikkurilliä päällä hakattua kapslokkia saatan. Se on ohjaimella ihan perseestä se hakkaaminen. Se on vaan kumminkin... Luis on vaan kumminkin helpompaa kuin kapslokkia. Katsotaan lähteeks toi täältä vai tuleeko se kisa. Jos mäkin otan Tyruksen tähän kisaan. Onhan se niin hyvä auto. Jumalauta hei, Best Way Pore allas 3500. Mä metri 8. Vittu onks se joku saatana tyyli ilmatyyny? Mikä vitun ilmatyyny? Tässä mä mikä toi nyt on saatana, siis toi yli kompioilla ilmat sisään ja täytetään vetää, se on siinä. Ei, saatiin yksi näköjään lisää, mutta... Jolo. Jolo. Jalo. Ota tankkipelikoneella. Se on ihan hauska. Se on ihan hauska. Se tankit siellä KV1, se on tää Krisukin pelaa, niin vittu vielä tää Neuvostoliittoa vähän meidän. Se kun osastas voi olla. Oliko sitä siinä? Kuin vanha se? 70 jossain. Ja käsärömaa sit voi olla. Se on kumminkin vaan noita vanhoja tankkeja. Mitä Ramoret Burafera? Herralaisen tankki. Eli ihan hyvä sekin. Oliko se oliko se toi... Mikä vittu se peliprama oli, joka sitäkin teki? Muista taas yhtä. Ja mä oon viimeisen. Mä teen kaikkea yli. Onks toi T20 tossa edessä? Joo. Joo. Joka ei lähtenyt liikkeelle, niin lässäkin suoraan sitä perseensä. No joku krassas mua kerrassa, mulla ei onnistunut toi puustattu lähtö. Mulla on onnistunut ja painoin suoraan perseensä, kun ei liittynyt yhtään niin. Tässä on saatana, niin on tavallaan. Nyt on sun perässä, kun kaksi kassasta löysinsä. No. Millä sä olit? Jaa, eikö sun pitää Tyrus ottaa? Mä mietin sitä, mutta en nyt ottaa. Mä saatan läntätä T20 päällä. Jep. Osittain. Mitä vittua, mun kuvassa sä äsken tipuit tosta kiepistä. Nyt se on kumminkin, kun mä itse vedin kiepin loppuun, niin vittu ihan ehjänä edessä. Toi vittu T20 yritti spinnata mut ympäri, kun mä ottanut takakulmaa ja pois. Kas vittu. Pistetäänkö se spinnaa? Aha. Joku punainen pieni perkele, niin nyt vittu monta kasvaa. Tollain vaan. Mä laitoin vähän nitroa tankkiin. Kunnat se T20? Se on kyllä vähän rumaa tapa pelaat. Eikä nyt vähänkään.
Mä yritän olla vetämättä niitä seiniä päin, mutta noissa seinissä se saattaa 1-2 tykätä. Oho. Kai sä tuon mun imussa, saatan. Vittu! Ei saatana! Ei T20 kikkaa se, blokkaa se, tee jotain. Vittu se pääsi ohi. Otetaan se kiinni. Otan ton kyllä ylös. Vittu, boostikoala saada. Ajaaks mä sua just perään vai vittu lagaaks tää oikeesti? Se oli vaan laki, mä oon täällä ekalla. Täytyy olla ihan saatana hidas hei ajaa toi Rank 100. Me saadaan se oikeesti kierroksella kiinni. Jos sä ei oo koskaan ajanut. Jos sä oot kulkenut taksilla aina kaikki ollut. Joku on spectatori vasta. Joo, se on se. Ei oo kukaan meistä. Ei näköjään. Ei me saatais justiinsa sitten viitaskin pelaa. Ja mihin vittu te jäitte? Tai ihan sama mulle missä se maali on. Vittu en ihan sanonut kierroksella kiinni. Mitä vittua? Paintmaster finished first. Mitä? Paintmasteri tuli tän mukaan ekaksi. Mitä? Sehän oli meitä kierroksen jäljessä. What? Miten? Mitähän helvettiä tässä just tapahtui?